Consumer Shoe What You Want. Lähtöoton on liikkeellä, starttiin omat karrun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 5-4 Raptor-vaunilla liikkeelle. Lähtöloukkaa 3 Downtown Joey, kiihdytykseen 4 Cool Type. Ja ensimmäisessä karteessa 5-4 Raptor pitää kärkipaikan. Johtavan takaa hakee paikan 6 Blue Chocolate, 1 Blue Sparator 3 sisällä. Sitten 2 Gold Shoe Doris tulee neljäntenä jonossa. Hylätty 3 Downtown Joey, pitkä laukka. Hylätty 3 Downtown Joey. Toista ensimmäisenä 11 Real Birdland, se etenee kohti kärkihevosia, toisella radalla 8 Wangdang Doodle ja avauspuolikas 14,5. Puolitoista kierrosta on matkaa maaliin, 12 Burnin Slug suosikki kiertää kolmatta ja on jo kärjen rinnalla kolmannella, kun ollaan aina takakaarteessa. 9 MT Jericho on kolmas ulkona, 4 ulkona, 4 Cool Type. Ja nyt on kertänyt 12 Burnin Slug numeron 5-4 Raptor rinnalle, Nelinrön Raptor on kolmos suosikki. Ollaan kaartumassa etusuoralla ja rinta rinnan 5-4 Raptor 12 Burning Slug johtavaa seuraa 6 Blue Chocolate. 11 Real Birdland on toisessa ulkona ja kärki kaksikolle 1000 metriä aikaan 15-5. 16 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 1 Blue Sparter 8 Wangdang Doodle on kolmas pari, neljäs pari, 2 Gold Shoe Doris, 9 MT Jerebko ja porukan hänillä 10 Twist Brunella. Muista on jäänyt 10 metriä 4 Cool Type. Tallikarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja 5-4 Raptor jatkaa kärkipaikalla. Puolittain rinnallaan 12 Burnin Slug ja viimeistä kertaa mennään takasuoralle. 6 Blue Chocolate seuraa johtavaa, 11 Real Birdland toisessa ulkona, kolmas ulkona 8 Wangdang Doodle ja neljännestä ulkoa kiriin 9 MT Jerebko. Kolmas puolikas mennään aikaan 16.5, eli tasaista on menty, mutta nyt 12 Burnin Slug lyö kaasun pohjana, lähtee haastamaan numero 5-4 Raptor 6, Blue Chocolate pääsee nostamaan toiseen ulos, ja kärkikolmikko on hieman tehnyt rakoa muihin, vahvasti tulee ulkorattoja 9 MT Jerebko. Mutta kärjessä jatkaa 5-4 Raptor 12, Burnin Slug hiilostaa rinnalla, ja 6 Blue Chocolate on toisessa parissa ulkona, kaarrutaan loppusuoralle runsaat 200 metriä matkaa maaliin, 5-4 Raptor 12, Burnin Slug rintari. Ja nyt iskee kiriin 6 Blue Chocolate kolme rinnan tullon, kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. Suosikki 12 Burnhill Slug kuitenkin kärkeen. Ja Toto 65 liikaa johtava Ari Moilanen siellä rattailla kakkoseksi 6 Blue Chocolate ja kolmassa 5-4 Raptor 1 12 Burnhill Slug. Viimeiset 500 metriä, 14-0, siis tämä Femunrameter Fjurton 0. Seuraavan lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuutter tilde villering lopshu. Ja tämä on illan viimeinen perryttelyaika. Lähdön 6. Voittajaksi vahvistetaan numero 12 Burnhill Slug. 15-4 voittoaika. Pelaajat uskoivat Burnhill Slugiin tänään aika paljon tai tosi paljon lähtöpaikasta huolimatta. Miten Sari sä ennakkoa? No joo, hevonen on kyllä nyt esiintynyt hyvin, mutta että kyllä se aina vaikea paikka todeta 12 on, mutta että päästiin kuitenkin aika hyvää paikkaa sitten loppuun viimeksi. Hyvin juoksu meni. Niin, mitäs kaiken kaikkiaan kommentoit esitystä? No joo, että kyllä siinä oli
valmentajan kanssa juttu, että jos siinä kuoleman paikalla vauhti hirveästi hiljenee, niin ajaa vaan eteenpäin. Että kyllä se edellis kerralla tosi helposti tuli siitä ohi ja niin se tuli tänäkin. Sopiiko se paikka siis erityisesti juuri tälle? No en mä tiedä, sopiiko se paikka, mutta että juoksun kulut nyt on vaan mennyt näin. Niinpä. No, aika kyllä muodonmuutoksesta voidaan puhua. Tää on sulle ennakkoonkin jo, tai ennestäänkin aika tuttu hevonen. Mikä kaikki on muuttunut? No en mä tiedä, kyllä tää nyt on ainakin hyvä jakso tullut hevoset. Tää on aina pidetty ihan lahjakkana hevosena, mutta alakantti on vaan mennyt sitten jostain syystä. Mutta nyt nämä ainakin kaksi viimeiset starttia, niin osoittaisi kyllä oikeita suuntaa, minkälainen tämä hevosen kuuluu olla. Onnittelut. Kiitos. Lähdön 6. Kultajousilähdön voittaja on numero 12, Burnhills Luck. Johanna Sairanen ja Vesa Mäkinen ovat Burnhills Luckin kasvattajat. Talli Kel Onni on Pornaisista omistaa. Tapio Mäki tulokasvalmentaja ja Ari Moilanen ohjasti voiton. 15.4 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja voittajaa Kultajouselta onnittelemassa Hanna-Maria ja Niina Korpi. Ja Ari Moilanen siis pitää kärkitilaa Vermon Toto 65 ajaja liigassa. Ja Vermon Kultajousi liigassa hän on kakkospallilla.